Ai. Joo, saa olla Jumalalle kiitollinen tästä hetkestä, tästä elämästä. Joo. Varmaan monen kohdalla monenlaista ahdistusta. Ulkopuolelta elämäntilanteet, maailmantilanteet. Joutuu kipuilemaan, etsimään. Mutta se, että kun tietää, minkä tähden täällä vaeltaa, vielä on aika julistaa pelastussanomaa. Vielä on aika herätä niille lähteille, josta löytyy vielä pelastus tänäkin päivänä. Ei ole sinänsä helppo tulla, mutta hyvä on tulla. Amen. Viimeis aloitin sellaisella kohdasta, meidän on tässä hyvä olla. Sitä se saa olla ja sitä se kuuluu olla Jumalan lapsina yhdessä. Etsien Jumalan kasvoja, hänen läheisyyttään, turvaa ja voimaa. Mutta se on asian toinen puoli. Se toinen puoli se on, että meille on annettu tehtävä julistaa evankeliumia niille, jotka eivät tunne Jumalaa, joiden ei ole hyvä olla. Ei aina tässäkään ajassa omassa voimassaan taistella. Ehtiä nautintoja lohtua vääriltä lähteiltä tietämättä paremmasta. Monenlaista ahdistusta. Mutta ennen kaikkea se, että miten paha on olla ihmisen, joka menee synteineen Jumalan kasvojen eteen ja joutuu hyljätyksi. Tuossa jo Keitaalla tuon saman unen mainitsin ja se koskee myös meitä uskovia tänä päivänä. Ihmettelen itsekin sitä, minkä tähden näytetään joku tuttu ihminen. Yhden kerran on nähnyt. Oli vähän aikaisemmin kuollut. Näytettiin, hän sanoi. Veka auta, Veka auta. Veka auta, minun on paha olla. Tai oliko, että täällä on paha olla jotakin näin. Ihmettelin, minkä tahden tyttö ihminen täytyy. Mutta en minä tiedä hänen, minä en ole tuomari. En tiedä, missä hänen sijansa tänään on. Mutta sen tiedän, että kuka sinne joutuu, niin siellä on paha olla. Meidän on täällä hyvä olla Jumalan lapsina. Todellinen turva. Mutta teemmekö me sen, minkä Jumala meidän tahtoo tekevän. Me olemme sodassa, mutta onko meillä käytössä sota-aseet, ne mitkä Jumala on meille antanut? No näistä mainitaan täällä Efesolaiskirjeessä ainakin. Efesolaiskirje 6, 11 ja 18. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan. Valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan. Pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu. Voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suorutettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa kupeet totuuteen vyötettyne, olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana.
Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella. Rukoilen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Siinä on meillä rukousta. Tässä on moni paikka meitä itseämme varten, että me voimme vastustaa sitten sielun vihollista, joka kiertää meitä ympäri. Hän tietää meidän heikkoutta. Mutta tässä on erityisesti yksi jae. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kun meillä on nämä muut, niin minä uskon, meillä on myös alttius rauhan evankeliumille. Tästä on myös lupaukset, kun me liikumme alttiuden kengissä. Kun meillä on tahto viedä rauhan evankeliumia. Jesaja 52. Jesaja 52 ja 7. Kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat. Hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman. Julistaa pelastusta, sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Kuinka ihana on palvella elävää Jumalaa. Se tuo ilon meille, mutta ennen kaikkea se tuo elämän niille, jotka eivät tunne vielä Jumalaa. Mutta onko se näin tänä päivänä? Minulle se aina puhuu siitä. Tunnen paljon noita ihmisiä tuolla ulkopuolella. Nämä nuo tyhjät penkkirivit täällä temppelisalissa, se aina julistaa siitä, että jotakin ei ole tehty. Ei ole tehty kaikkea sitä, mitä Jumala on meidän tehtäväksemme antanut. Iankaikkoisuus sielu, tuo tuska, joka kohtaa. Olen vakuuttunut, meillä olisi enemmän antaa. Jumala odottaa meille enemmän. Ei hän ota pelastusta. Eräänä päivänä, kun menemme taivaaseen armosta, Herra, meidät sinne auttakoon. Me emme kuule niitä tuskan huutoja. Me ei kuule sitä, täällä on paha olla. Mutta sydämen, silmin, korvin. Jos me kuulisimme tänään se, mitä ne huutaa. Miksi ne huutaa ne, joilla ei ole enää toivoa? Meillä on toivon sanoma. Meillä on hyvä elämä. Muutamia Jumalan sananpaikkoja siitä, mikä voi olla se uskovankin elämä, joka ei julista pelastusta. Millä se täyttyy? Otetaan tästä aluksi Hesekiel 34. Hitaampi tämä, kun opetellut uuteen. Katsotaan tuosta vaan nämä sivut, niin ei niin paljon niiden lappujen kanssa. Mutta Hesekiel 34, 1-6. Herran sana, joka tuli Jeremialle suuren kuivuuden tähden. Anteeksi, nyt ei ole samassa kohdassa. Hesekiel. Voisi ne silmälasit kohta hammata. Niin. Ei ollut kuin 100 sivua vain jäljempänä.
No vielä pääsee takaisin. Vielä. No niin, mutta Herran sana tuli. Minulle tuli tämä Herran sana, ihmislapsi. Ennusta Israelin paimenia vastaan. Ennusta ja sano heille paimenille. Näin sano Herra, Herra. Voi Israelin paimenia, jotka ovat itseänsä kaineet. Eikö paimenten ole kaittava lampaita? Te olette syöneet raavaat, pukeneet päällenne villat. Teurastaneet lihavat, mutta ette ole kaineet laumaa. Ette ole vahvistaneet heikkoja, ette ole parantaneet sairaita, sitoutaneet haavoittuneita, tuoneet takaisin eksyneitä, etsineet kadonneita, vaan te olette vallinneet niitä tylysti ja väkivaltaisesti. Ja niin ne ovat hajantuneet paimenta vailla ja joutuneet kaikkien metsän petojen syötäviksi. Hajantuneet ne ovat. Minun lampaani harhailevat vuorilla ja kaikilla korkeilla kukkuloilla. Pitkin koko maata ovat minun lampaani hajallaan. Eikä kenkään niistä välitä, eikä niitä etsi. Tämäkö se on uskovan vaellus tänä päivänä? Ei varmasti, mutta tämä on Jumalan sanaan kirjoitettu. On hyvä miettiä omalle kohdalle, jos yksikin näistä osuu kohdalle. On hyvä tehdä parannusta. Ette ole vahvistaneet heikkoja. Ette ole parantaneet sairaita, sitoneet haavoittuneita, tuoneet takaisin eksyneitä, etsineet kadonneita. Tuota kaikkea me tarvitsemme tehdä. Parantaa sairaita, sitoa haavoittuneita, tuoda takaisin eksyneitä, etsiä kadonneita. Siinä on meidän tehtävämme. Ja sitten Jaakobin kirje 4:1-5. Mistä tulevat taistelut? Mistä riidat teidän keskuuteenne? Eikö teidän himoistanne, jotka sotivat jäseniänne vastaan? Te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette, teillä ei ole sen tähden, ettette ano. Te anotte, ettekä saa sen tähden, että anotte kelvottomaksi kuluttaaksenne sen himoissanne. Te avion rikkojat, ettekö tiedä, että Jumalan ystävyys on viho. Te tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan. Joka siis tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo, kateuteen astihan halajaa henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Ei se ole väärin anoa itselleen, rukoilla jotakin, mitä meillä ja varmasti tarpeita on. Mutta minkä tähden? Sen tähden, että me voisimme levollisin mielin vaeltaa, elää turvassa, sydän avoinna Jumalan puoleen. Jumala on antanut meille paljon hyvyyttä. En väheksy sitä, jos on sairautta. En väheksy, jos on ahdistusta, on tuskaa. Mutta niidenkin keskellä Jumala meitä kasvattaa ja hoitaa ja vie perille. Mutta todella ymmärtäisimme sen, mikä on Raamatussa. Tapahtukoon Jumala sinun tahtosi. Jumalan tahto on aina hyvä.
Jumala on meille antanut tehtävän julistaa evankeliumia. Sitä me voimme aina rukoilla ja Jumala tahtoo myös. Yksi Jumalan sanan paikka tästä. Jumalan sanasta, joka ei varmaan miellytä meistä ketään. Paavali joutuu näin sanomaan Galatian seurakunnalle. Miten lähellä se on meitä tänä päivänä, tämän yltäkylläisen elämän keskellä. Galatalaiskirje 3. Muutama jäi alusta. Voimakkaat Jumalan sanat. Oi te älyttömät, galatalaiset, kuka on lumonut teidät, joiden silmään eteen Jeesus Kristus on kuvattu ristiin naulittuna. Tämän vain tahdon saada teiltä tietää, lain teostako saitte hengen vai uskossa kuulemisesta. Minkä älyttömiä olette te? Aloititte hengessä, lihassako nyt lopetatte? Kuinka lähelle se tulee oma itseään? Kuinka lähelle se tulee tämän päivän helluntaisiin? Meillä on lupaukset, meillä on pyhä henki, meillä on armolahjat, meillä on hyvä opetus, meillä on Jumalan sana. Teemmekö me niin kuin Jumala meitä neuvoo ja opettaa? Vai riittääkö se meille se, kun meillä on hienot temppelisalit, saamme kuulla hyviä puheita, kokea Jumalan pyhän hengen läsnäoloa, tunteita, ja maailma kulkee kohti kadotusta. Minä uskon, Jumalalla on uusia suunnitelmia. Jos hän ei olisi meille tätä tehtävää jättänyt, niin hän olisi jo aikoja sitten ottanut sen pois. Mutta Jumala ei ollut perunut lupaustaan. Uskovien kautta julistetaan pelastusta. Arvokas tehtävä. Ja siihen on olemassa kaikki lähteet. Jos niitä ei olisi, niin ei Jumala olisi meille tätä tehtävää antanut. Mutta työ on kesken. Muutama paikka siitä. Matteus 6. Tämä Jumalan sananpaikka tuo aina jotakin, niin tuttu, mutta jotakin se, ja jollakin tavalla se aina pysäyttää. Että se on Jumalan sana. Matteus 6. Isä meidän rukous. Varmaan kaikki totta, kaikki arvokasta. Jeesuksen meille antamia sanoja, mutta olen kuullut tänä päivänä monen ihmisen tätä käyttävän, ja siihen on myös tietysti oikeutus. Matteus 6, 9 ja 10, tämä alku siis. Rukoilkaa siis te näin, Isä meidän, joka olet taivaassa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaan. Olemme sellaisessa ajassa, kuinka herkästi uskovan suusta kuulee
Tule, Herra Jeesus. Totta kai uhkakuvia on olemassa. Mutta silti meidän on tänä päivänä vielä hyvä julistaa evankeliumia. Meitä ei vainota. Meitä ei edes kovin paljon morkata siitä. Jos me sen teemme sillä sydämellä, joka tahtoo palvella vain Jumalaa. Totta kai siihen on oikeutus. Ihminen, jos sairastaa, kokee vainoa, tuskaa, ahdistusta, pelkoja. Varmaan oikeutus pyytää, mutta uskon, että monet meistä, meillä on täällä vielä hyvä olla. Meillä on tehtävä kesken. Miten kauan ja missä tilanteissa? Katsotaan siitä Matteus 10. Kuusitoista. Ja 20. Katso, minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Olkaa siis älykkäät kuin käärmeet ja viattomat kuin kyyhkyset. Kavahtakaa ihmisiä, sillä he vetävät teidät oikeuksiin. Ja synagogissaan heitä teitä ruoskivat, ja teidät viedään maaherrain ja kuningasten eteen minun nimeni tähden todistukseksi heille ja pakanoille. Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Mihin asti? Minkä tähden? Tiedoksi niille, jotka meitä vainoavat, kuulustelevat, ottavat kiinni heidän sielujensa tähden. Vielä siinäkin hetkessä, kun meitä vangitaan, otetaan kiinni, niin Jumala tahtoo, että me julistamme pelastusta, ei itsemme tähden, vaan niiden tähden. Jumalan rakkaus on yhtä suuri. Jumala tahtoo heidätkin pelastaa. En sano olevani rohkea, mutta uskon siihen, että Jumalan rakkaus antaa voiman niissäkin hetkissä, että jos voisi sielläkin vielä yhdelle vaikka ihmiselle todistaa, että Jeesus on kuollut sinun tähtesi. Mutta sitten otetaan vielä yksi paikka. Jäi minua puhuttelemaan täällä apostolien teoissa Paavalin elämästä. Olen useamman kerran kuullut, kun pyydetään todistamaan, väheksytään sitä minun henkilökohtaista todistusta. Totta kai on eroja pelastuksessa ja siitä, mistä on tultu tuntemaan Jumala. Mutta ainakin meidän elämä täytyy todistaa ja voi todistaa. Aina on arvoa henkilökohtaisella todistuksella. Niin kuin Paavalin todistus, ei missä tahansa. Oliko tämä kuningas, mutta arkkipa se kuitenkin oli. Kun häntä vietiin sinne apostolien teot 26. Kolmetoista-seitsemäntoista. Tämä nyt kertoo siitä kuninkaalle,
omasta uskoon tulostaan, jonka me nyt varmasti jokainen tiedämme, mutta voi tästä muutaman jakelun. Näin minä, oi kuningas, tiellä keskellä päivää taivaasta valon, auringon paistetta kirkkaaman leimahtaman minun ja matkatoverini ympärille. Ja me kaaduimme kaikki maahan, ja minä kuulin äänen sanovan minulle, heprean kielellä, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Työläs on sinun potkia tutkainta vastaan. Niin minä sanoin, kuka olet, Herra? Ja Herra sanoi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Mutta nouse ja seiso jaloillasi, sillä sitä varten minä olen sinulle ilmestynyt, että asettaisi sinut palvelijakseni ja sen todistajaksi, mitä varten sinä olet minut nähnyt, niin myös sen, mitä varten minä sinulle vastedes ilmestyn. Ja minä pelastan sinut sekä oman kansasi että pakanain käsistä, joitten tykö minä sinut lähetän. Siinä oli Paavalin todistus. Ei Paavalikaan varmaan itse suunnitellut niitä tilanteita. Ei tiennyt, missä kohdassa häneltä pyydetään todistusta. Tilanteista, mihin Jumala vei. Niin kuin ei meidänkään tarvitse tietää. Mutta Paavalin sanat tämän kuninkaan edessä 26 ja 29. Kuningas kyllä nämä tietää, jonka tähden minä palvelen rohkeasti, sillä minä en usko minkään näistä asioista olevan häneltä salassa. Eiväthän nämä ole missään syrjäsopessa tapahtunut. Uskotko, kuningas, Arkkipa, profeetto, ja minä tiedän, että uskot. Niin Arkkipa sanoi Paavalille, vähälläpä luulet taivuttavasi minut kristityksi. Mutta Paavali sanoi, toivoisin Jumalalta, että olipa vähällä tai paljolla, et ainoastaan sinä, vaan myös kaikki te, jotka minua tänään kuulette, tulisitte semmoiseksi kuin minä olen näitä kahleita lukunottanut. Käyttää tilaisuus hyväkseen, jonka Jumala antaa. Vielä siinäkin hetkessä valmis ja vangitsijoita vastaan, tai vangitsijoitekin vielä todistamaan. Jos meillä on sydämen halu palvella, ei ehkä niin puhdas, ei niin voimallinen kuin Paavalilla, mutta jos on Jumalan tahdon ja mielen mukainen, meillä on mahdollisuus todistaa. Me saamme nähdä, kuinka ihmiset löytävät meidänkin elämän kautta yhteyden Jumalaan. Ja lopuksi rukous itselleni ja uskon meille jokaiselle. Psalmi 69. Psalmi 69 ja 6-8. Jumala, sinä tunnet minun hulluuteni, eivätkä minun vikali ole sinulta salassa. Älä anna minussa häpeään joutua niiden, jotka odottavat sinua, Herra, Herra Sebaot. Älä salli minussa pettyä niiden, jotka etsivät sinua, Israelin Jumala. Itseäni ainakin kosketti se, kun minä vaellan täällä uskovana näiden ihmisten keskellä, että minun elämäni, minun vaellukseni ei jo saattaisi ketään häpeään. Raamattu sanoo, sana rististä on hullutus.
Sitä se saa olla. Mutta silti noiden sielujen tähden, jotka eivät ymmärrä, mitä tarkoittaa risti. Ihmiset seuraavat meitä. Se on hyvä. Ennen kaikkea silloin, jos he näkevät meissä jotakin muutosta. Näkevät sitä, mikä on Jumalalta saatua. Ei ole mitään aihetta korottaa itseään. Tiedän, mistä olen tullut. Ei mitään. Niin kuin tällekin paikalle tuleminen. Jos se olisi vain mitä minä tahdon ja haluan, niin en olisi tässä. Mutta jonkin verran saa elämä julistaa. Tuli tänä aamuna mieleen yksi mies. Sanoi minulle kerran, tästä jo useampi vuosi aikaa. Hän on seurannut sinun elämääsi. Hän on nähnyt monia, jotka on tulleet uskoon. Mutta ovat luopuneet. Mutta sinä olet säilyttänyt uskosi. Ja arvokas todistus. Ei mitään itsessä, ei mitään täällä, mikä olisi minusta. Mutta jos Kristus minussa saa pikkasen näyttää noille ihmisille, on todellinen toivo. Tämä on meidän elämämme, että toisten ei tarvitsisi siellä sanoa, täällä on paha olla. Näytetään elämällä, näytetään Jumalan sanalla, rukouksin. Koko elämällämme heille mahdollisuutta tulla pois sieltä, missä on paha olla. Tänne meidän seuraamme Jumalan läsnäoloon. Täällä on hyvä olla. Kuinka arvokas elämä. Sanoin, jotakin koin eräänä kerran. Täältä läksin joku, jotakin kosketti varmaan, oliko paasto vai rukouskokous. Tutulle ihmisille, joka ei nähtäisi uskossa. Jumala on antanut minulle hyvän elämän. Kyllä se joskus koettelee. Monta kertaa sellaisilla asioilla. Kun jää todella miettimään, ei ole mitään tarvista. Minulla on kaikki. Niin se on meillä kaikilla. Arvokas elämä. Kalleempi mitä muuta. Meillä on toivon sanoma. Jeesuksessa, Kristuksessa. Otetaan vastaan. Otetaan vastaan kaikki se. Kaikki se, joka julistaa pelastusta noille ihmisille. Siitä me saamme elää. Siinä me voimme iloita. Siinä me saamme kokea. Näiden taistelujen keskellä. Emme todella tiedä miten kauan, mutta tänään minä uskon. Vielä uskon siihen, että temppelisali täyttyy. Minä tiedän. Se on Jumalan tahto. Se on olemassa. Jos se ei voisi olla mahdollista meidän uskovien elämän kautta, niin Jumala ei olisi sitä tehtävää jättänyt meille. Hän, joka tietää luomansa ihmisen, eikä halua kenenkään hukkuvan. Aamen. Rauhaa vaan kaikille. Pekalla on hyvä sanoma. Amen. Meille sanottavana. Minulle tuli mieleen tukea sitä. Tuli mieleen tuosta apostolien teot 16. Siellähän Paavali meni Filippi Makedonian yhteen kaupungin osaan, tai kaupunkiin. Tai sanotaan, että se on osassa Makedoniaa. Ja mitä siellä tapahtui, muistan, että varmaan Paavalihan sitten vangittiin. Ei siitä sen enempää, mutta mitä hän sanoi siellä sitten, kun oli tapahtui maanjäristys ja vankilan portit oli auki ja vanginvartija sitten näki tämä ja säikähti, että nyt on varmaan kaikki vangit karanneet ja oli vähällä surmata itsensä. Mutta sitten Paavali huusi, että elää hyvä mies, tee sitä asiaa. Ja
eli jae 28 alkaa, että mutta Paavali huusi suurella äänellä sanoen, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me kaikki olemme täällä. Niin hän pyysi valoa, juoksi sisälle, siis vanginvartija, ja lankesi vavisten Paavalin ja Silan eteen. Ja hän vei heidät ulos ja sanoi, herrat, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin? Ja niin he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastuttiin myös sinun perhekuntasi. Eli tähän me on tartuttu kiinni tähän asiaan, että uskotaan Herraan Jeesukseen. Se on se asia. Ja Paavalihan kirjeissään kirjoittaa just tästä uskosta, että se on se tärkeä asia, usko Jeesukseen. Ja, että Jeesus on Herra. Ja uskotaan siihen. Ja Veka hyvin tuossa puhuu tästä asiasta, tästä uskosta, ja sitten myös kävit Jaakobin kirjeen puolella. Eli kysymys siitä, että kun Paavali puhuu kirjeissä uskosta, että se on se usko se asia, että kaikki muu, niin kun, ei meidän tarvitse kuin vaan uskoa. Mutta, tai mennään siihen mutta vähän myöhemmin. Kun Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeelle luvussa 5, alussa, että ensimmäistä jakeesta lähtee, koska me siis olemme uskosta vanhuskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Eli tästähän Paavali kirjoittaa, ja tämä on hänen se ydinsanoma näissä kirjeissä, varsinkin roomalaiskirjeissä. Ja sitten hän jatkaa 8. luvussa ensimmäisessä jakeessa. Ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Aika niin kuin selvää niin sanottu pässilihaa tämä. Tämä nyt on helppo ymmärtää tämmöinen asia. Mutta se, mitä varmaan Vekakin halusi sanoa tässä, että nyt kun meillä on se usko, ja, niin ei tuudittauduta siihen uskoon, vaan eletään sitä uskoa todeksi. Ja siitähän Jaakob taas sitten kirjoittaa täällä kirjeessään. Eli ensimmäisessä luvussa Jaakob kirjoittaa, jakeessa 22, mutta olkaa sanan tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita, pettäen itsenne. Sillä jos joku on sanan kuulija, eikä sen tekijä, niin hän on miehen kaltainen, joka katselee kuvastimessa luonnollisia kasvojaan. Hän katselee itseään, lähtee pois ja unohtaa heti, millainen hän oli. Elikkä Jaakob taas sitten painottaa niissä kirjeissä nyt sitä, niitä tekoja, niitä uskon tekoja. Mutta kun me olemme uskossa, niin se uskohan synnyttää meille tekoja. Eikö näin ikäästi? Ja nythän tässä on tänäkin iltana kuultu Vekan kautta sitä asiaa, että meidän pitäisi tehdä niitä tekoja. Ja kyllähän meistä monet tekee niitä tekoja. Yksi teko on myös se, että me ollaan uskossa ja noudatetaan Jumalan tahtoa, Jumalan sanaa. Seurataan sitä. Se on sitä tekemistä. Eli uskon teoksi muuttumista, mutta tietysti sitten on nämä keittaat ja lähteet ja mitä tehdään täällä. Ja kaikki se on hyvä ja tarpeellista. Se on sitä uskon teoksi ilmentymää. Mutta meidän on hyvä niin kuin tehdä myös enempi. Ja mulle tuli mieleen, kun tässä nyt rukoillaan tänä iltana myös näitä asioita, niin meidän on hyvä rukoilla myös sitä alfakurssiasiaa, eli nyt siitä ruvetaan tekemään päätöksiä ja suunnitelmia ja toteutumaan. Se on yksi hyvä keino meidän saada aktivoitua ihmisiä. Että Jumala haluaa, että me mennään ihmisten tykö, kutsutaan ihmisiä ja kerrotaan niille Jeesuksesta ja kuka Jeesus on. Ja kun minä olen aina sanonut joka kerta sitä alfakurssista sen, että ensimmäinen kokoontumiskerta on se, ydinkysymys, kuka Jeesus on. Ja että meidän usko synnyttää tekoja, niin se teko, minkä me voidaan tehdä ihmisille, on kertoa, että kuka Jeesus on. Ei mulla muuta asiaa, mutta siunausta. Mm.